22 metriä. Tää tulee olemaan hulluja hyppy, mitä mä oon ikin tehnyt. Tää tulee olemaan hulluja asia, mitä mä oon ikin tehnyt, mut... Se on pakko. Se on Suomen ennätys! Moro, soi Sara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan taas aivan liian aikaisin hereillä, koska tänään lähdetään roadtripille 4,5 tunnin matkan päähän. Tästä tulee jotain aivan sairasta. Tuutte näkee jotain sellaista, mitä ei ole ikinä ennen nähty tällä kanavalla. Mitä vastaavaa. Jännittää, pelottaa, kuumottaa, mutta silti tosi hyvä fiilis. Tästä tulee hieno päivä. Eiköhän lähdetä. Täällä ollaan. Pari tuntia vielä perillä. Katsotaan kuinka nopeasti Gabi ajaa. Toisesta autosta on kans jengi valmiina. En tiedä. Eikö sano? Spektaakkeli tästä on tulossa. Annetaan tempun puhua. Puolestaan. Just kyllä. Tää, just jees. Siinä on oikein hengittää. Tai sit musta tuntuu nyt. Melo, jos katsot tätä, niin ollaan mennyt tuplaiksi. Täälpäin ei välitetä väristä. Täälpäin me ei säälitellä räkiä. Sokari näistä käppäräppäreistä mun lapsii. Aika kallis on just tää. Ei uusi suhteet pelkkii uusi varmerkein. Ensimmäinen pysähdys. Nyt me nähdään vihdoin, ketä meidän kanssa on tulossa tänne matkaan mukaan. En mä tiedä, että siellä oikein sit. Varmaan tää ihan mukavia kavereita, kun lähtee näin kauas mukaan kattoo hyppyy. Hello! Täällä on koko tiimi kasassa vihdoin. Nyt kun ollaan pitkään roadtripillä, niin on tottakai tärkeetä, että on hyvät eväät mukana. Joten meillä on jäätelöä ja suklaapatukoita. Kiitos, Nick. Täällä on niinku ihan jokaiselle oma jäätelö. Täällä on eri makuja, on uutuustuotteita, löytyy vanilja, karamel, mitä vaan. Kuka haluaa ensimmäisenä? Meitä täällä on kimppuun kyllä. Täällä on kaiken näköistä, nougat. Mä otan itse kyllä vanilja. Mä oon kuullut, että tää on erittäin hyvä uutuus. Sieltä on krunssia seas. Tosta tottakai. Yeah. Mikä tää on? Katos, katos. Kukido, toi on kova meitä. Kukido, joo, toi on hullu. Ja näähän ei sisällä ollenkaan tää lisättyä sokeria, eli tälleen urheilijoillekin sopii erittäin hyvin. Kaupallisessa yhteistyössä toteutettu Nixin kanssa tää video. Toi on hullu. Kato, kato. Hullun näköinen. Oma harvonaisia. Sit oma ehdoton suosikki, vanilja, karamel. Ja näitä Nixin jäätelöitä löytyy hyvin varustelluista K-kaupoista. Kannattaa käydä hakemaan. Hae omasi. Mm-hmm. Mutta ei haittaa, koska nämä kaikki meni mun päälle. Vähän oveen, mutta Volvo on kokenut kovia, se on tottunut. Jää, leikkaattaa kohta. Teemu, onks se millainen lopputyö siellä? Se on semmonen, että ne voi ihan jumiin. Siinä on 200 metriä semmoista, että voi vähän jäädä pohjasta kiinni. Voi perkule. Joo, mulla on hinausköysi kyllä vasta. Joo, niin. Joskus siinä oli semmonen niinku vesieste, että se on niinku, tavallaan se oli niin mutane ja näin, mutta nyt sit se vesi on kuivunut pois. Et se onks se varma, nyt on saatu vettä lähiaikoina aika paljon? No, en. Tää kohta, tai ei ole kohta perillä. Mutta meillä on vielä tunti, mutta teille katsojille varmaan niinku ehkä sekunti, niin ollaan siellä, te olette onnekkaita. Joo, eli nyt. Muistat tilaa kanavaa. Vitsi. Hyvä Gabi! Katsotaan tämän mudan määrä. Nyt vauhti. Uusshit! Oh my god! Kattokaa tää mesta! Mikä tää paikka on? Mitä? Vitsi mikä mesta! Tää on sairaan. Upea mesta. Miettikää, että Suomesta löytyy tämmösiä mestoja, kun jaksaa vähän etsiä. Tää on löi! No niin, nyt mitataan, että tää on ihan legit 20 club. Saahan 20 rikki. Ootsä ongella, Joona? Joo, löytä haukeen saaren, mutta ei mennä tuu. Se löytänyt alempaa kallioa. Okei, no. Siinä nyt vähän pikkuhiljaa. Eli tuossa metrimäärät, tuosta hypätä. Eli paljon se on? 22,2. 22 metriä! Kuka hemmetti hyppää tällä teidän matkaa? Toi on ihan hullu toi jatko. Täytyy tehdä vaan parhaansa. Ja laittaa tiukasti kiinni. Tosta olisi tarkoitus painaa. Hello Finland, keep watching! Yeah, my god, Niko. Hey, thanks man, thanks. Okei, tosta mä sain rohkaisu. Vanha venäläinen ystävämme, Niko. Oon hypännyt 2-1 ja se on mennyt hyvin, niin toi mulle luottoa. Mikä sulla? Stressitikkari. Eiks näytä ihan hyvältä? Oi. En mä uskalla edes kattoa. Ei sun oo pakko kattoa. Mä haluun, mä en halua tietää. Niin. Sulla on hyvä fiilis. Aras on. Nyt. Mä pelkäsin jo eksyä tonne metsäänkin. Ei hengen pelastaja. Tuleeko menee? Jes! Kasper Kumpulaisen vanha märkäpuku saa taas uuden käyttöön. Oota. Pystytkö sä hengittää? Joo. No niin, ja nyt niinku näkyy, pojat valmistautuu täällä depth checkiin, eli sukeltaan pohja. Muistakaa, älkää ikinä hypätkö sukeltamatta veteen, vaikka olisi kuinka tuttu paikka. Tätä ei ikin voi korostaa liikaa. Pahoittelut rakkaat ihmiset, että tää 20 metrin karsi tulee vähän myöhässä. Tää piti tulla silloin, kun oli 20 000 tilaa täällä, nyt on melkein 30 000. Mutta turvallisuus ennen kaikkea, ei oo ollut turvallista tehdä talvella. Ja nyt tulee 22 metrin kartsa! Tää tulee olemaan Suomen korkein kartsa tähän mennessä, joten kyllä kuumottaa, mutta täällä on hyvä jengi kasas, saudat näille äijille. Me tehdään tää niinku yhdessä ja tää tulee mennä hyvin. Mut nyt sukeltaa. Let's go! Yeah.
ei karkaa. Sinne menet. Kai. Nice. Kaapi tiimin puolesta, tekaa takas. Hyvä. Hyvä Kaapi. Mitä GoPro ja mittanauha? Sinne ne menee. Tarkoittaa sitä, että mä hyppään kohta. Let's go, Kaapi. Vuotaaks meidän vene? Se vähän vuotaa sivulta. Tää on niinku uppoa vene. Kaapi on pelastusveneessä, joka uppoo. Heti radan 4 metriä. Tässä on varmaan 6. Nyt lähdetään hyppää 22 metriä. Suomen ennätystä lähdetään rikkoa. Tää tulee olemaan hullu hyppy, mitä mä oon ikin tehnyt. Tää tulee olemaan hullu asia, mitä mä oon ikin tehnyt, mutta kyllä se tulee menee hyvin. Kaikki on tehty niin hyvin kuin mahdollista. Tää on tehty niin turvallista kuin ikinä mahdollista. Älkää ikin koittanut perässä. Mulla on tosi hyvä fiilis ja muuten mä en tätä tekisi. Se on pakko! Mä en mennä. Ois kaikki valmiin? Let's go, Arttu! Jeesus auta! Woo! 3, 2, 1, se on pakko. Tosi jännitti niin paljon, tää on koko viikko jännittänyt niin sairaasti Aran puolesta. Mut Ara hoiti homman kotiin, äijä hyppäs 22 metristä kartsan, se on Suomen ennätys. Ihan kipeä jätkä. Ei saa, se oli niin hullu. Sä ei tässä voi muuta sanoa, kun nöyrtyy vaan, tää on niin hullua. Me ollaan onnellisia. Me ollaan ylpeitä. Tää. Jos haluatte nähdä... Mitä? 22 metriä! Yes! Suomen enkka. Ei oo ikin kokenut mitään vastaavaa. Hyvin tuli. Ei ees sattunut. Jäänet. Vitsi toi oli! Mitä? Sä vaihdat kearit nyt ja näytti niin helpolta toi arahyppy, että sä nyt perä. Joo, katsotaan näyttääkö sit yhtä helpolta, mutta... 3, 2, 1! Nyt! Hyvä! Kova! Let's go! Let's 22 metrin kaideri! Nyt kun on hypyt tehty, niin on patukat ansaittu! Miksi suklaa patukat? Tee mulle ensin niin kovat sendistä, mitä mä sais olla. Kaikenlaisia löytyy. Ota vaikka parikin siitä kaupan päälle. Näitä on kans K-kaupoissa ja S-kaupoissa myös näitä patukat myynnissä. Siitä pojille erittäin hyvää kuvaamista. Ja erittäin hyvää työtä. Pakko sanoa, että en ois ikin hypännyt ilman kaikkia näitä ihmistä. Jos yksikin olisi ollut muualla, niin en ois välttämättä hypännyt. Kaikki. Tää tehtiin mulle helpoksi. Oikeesti kiitos. Suomen ennätys tehty! Korjakkaan se on väärässä, mutta 22 metriä. Jos joku on tehnyt korkeamman, niin tuu sanoa mut. Ja lähetä video. Nyt varmaan chillataan ja hypitään vielä jotain rentoa tosta ja pidetään hauskaa. Ei oo varmaan ikinä ollut näin hyvä fiilis. Kiitos katsojille, kiitos kaikille. Muistakaa tilaa se kanava kanssa. Tää oli kuitenkin aika iso sendi. Mut joo, nyt chillataan. Yeah. Yeah. Huomenta! Ylös! Lähetään syömään. Toi oli smooth. Suoraan kun heräsin. Nyt ollaan kotona. Oli kyllä oikeesti varmaan paras päivä tänä vuonna. Mä oon ihan älyttömän väsynyt, mutta todella onnellinen. Oli ihan sairaan hyvä reissu. Kiitos kaikille, ketä oli mukana. Kiitos Nix. Ja muista tilata kanava, koska olihan näitä aika hullu setti, mäkin tässä sanoin. Ja hullu setti on myös tulossa, joten muista tilaa, tykkää videosta. Ja jaa kavereille, niin nekin näkee nää hypyt kaikki. Meitsi menee tästä näin suoraan nukkuun ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!